Kato vittu mitä persaus. Oho. Mulla on minuet kommis. Mulla on minuet kommis. Sopii tohon. Loihaa. Homo. Mitkä on mietteet? Mitkä on miehen tunnelmat? Näin paskanäön jälkeen. Älä Mikon tunnelmat on hyvä. Hyvä tunnelma. Hyvin vetää liikenne. Niin vetää niin saatana hyvin. Ollaan varmaan vittu 5 minuuttia oltu tässä. Ja 20 minuuttia taas. Äsken ajoimme 2 metriä eteenpäin. Ja taas seisomme Express-bussin takana. Tervetuloa Suomeen. Liikenne vetää aivan vitun. Vedä vaan. Mutta liikenne vetää silti aivan vittun hyvin. Tuliko tää hommis parani tähän näin? Vistuusi. Kemppikilsaa kunnissa.